No, tervetuloa tänne rumputestaamoon. Meidän Factory, täällä me vedetään kovaa reeniä. Meillä täällä Fast Attack China Signature, huomaa näin tarkkaa valetuista pellin osista täällä. Käsi tauttuu. Sitä voi käyttää vaikka raidina. Parhaasti toimii nopeassa blast beatissä. Siinä oikeassa blast beatissä eli tässä näin. Kyllä se on erittäin Fast Attack. Fast Attack meinaa, että mitä nopeampaa se sammuu, sitä nopeammin sillä voi soittaa. Koska se ääni ei ole sellaiseksi tällaiseksi. Selvää kuinka monta iskua tuossa lyö, mutta kähän. Saat selvää. Toimii.